tervetuloa jälleen Kite-katsauksen pariin. Mitä joulukuun aikana on tapahtunut? Maanantaina 21. joulukuuta Kiteen nuorisotoimi palkitsi nuoria esimerkillisestä toiminnasta kuluneen vuoden aikana. Sivistys- ja vapaa-aikalautakunta päätti palkittavat kuntalaisten esittämien ehdokkaiden joukosta. Vieraillaanpa paikan päällä katsomassa juhlallisuuksia. Hyvä olisi myös palkita tällaisia kunnollisia nuoria, ketkä omalla käyttäytymisellään, omalla olemuksellaan ja omalla tekemisellään innostaa sitten myös muita. Ja ovat hyvänä esimerkkinä kaikille muille, omalle ikäluokalle, mutta sitten erityisesti myös nuoremmille. Esimerkillinen nuori Kesälahdelta, Lydia Leskinen, Kesälahden 6. luokka. Loistava ideanikkari, organisaattori, kaikkien huomioon ja toimii esimerkillisesti oppilaskunnan hallituksessa, ottaa aina pienemmän huomioon. Sitten esimerkillinen nuori Kiteeltä, Joona Ahonen, lukion opiskelija, mahtava, ahkera ja tunnollinen, isoinen, ihana tyyppi kaikin puolin, mukana monessa toiminnassa ja kuka tahansa voi ottaa mallia hänen toiminnastaan. Yes. Leevi Varonen, 19 vuotta Kiteen, on ohjannut kiteläisiä lapsia jääurheilun pariin ohjaamalla Kiteen jäähallissa harrasteryhmiä useana talvena ja edelleen on pidetty ohjaaja lasten ja vanhempien keskuudessa. Ahkera talkoolainen, auttavainen, vanhemmatkin ihmiset kohteliaasti huomioiva. Onnittelut voittajille myös Kite-katsauksen studiosta. Joululomalla ei tarvitse kyyköttää sisällä kinkun kanssa, sillä se on parasta aikaa ulkoiluun. Kiteen kaupungin vapaa-aikapäällikkö Tapio Niskanen kertoo lisää. Morjesta! Kiteellä pääsee jouluaikaa hiihtämään ja luistelemaan. Esimerkiksi täällä Puhoksen seurojentalon viereiseltä kentältä tykitetyllä ladulla sekä kuten taivaalla näkyy, niin varmasti jouluaika myös luonnonlumellakin eri paikoissa. Puhoksessa, Kiteellä, Kesälahdella pääsee luistelemaan eri kentillä ja hiihtämäänkin eri hiihtoladuilla varmasti jouluaikaan, kun on luvannut lumisateita. Kite.fi kautta hiihtoladut löytyy ajantasainen tieto hiihtolatujen kunnosta sekä myöskin ulkojäät, kite.fi kautta ulkojäät, niin sieltä löytyy ulkojäiden tilanne. Pulkalla pääsee laskemaan mäkeä muun muassa Hutsin urheilukeskuksessa ja Kesälahden Sortolammella, jos lunta on riittävästi. Hyvää joulua ja ei kun liikkumaan kaikki. Juuri tulleen tiedon mukaan ulkoiluun on aina hyvä sää. Jos suksi ei luista, niin kävely tai puissa kiipeily onnistuu varmasti. Kiteen kaupungintalon palvelut ovat joululomalla torstaista 20. joulukuuta alkaen ja käynnistyvät jälleen 4. päivä tammikuuta 2021. Kaupungintalon pääovi on koronasuositusten voimassa ollessa avoinna 9-15. Jotkut asiat aiheuttavat keskustelua ja nostavat monenlaisia mielipiteitä jopa vuodesta toiseen. Yksi tällaisista puheenaiheista on nuorison mopoilu. Mikä siinä on, että niillä mopoilla pitää ajella? Kyllä harrastaa saa, mutta ei kai silloin, kun toiset nukkuu tai haluaa olla rauhassa. Joo, tottahan se on, että mopoilu herättää hirvittävän paljon keskustelua, mutta ehkä niin kuin tärkeimpiä juttuja, mitä kannattaa muistaa, niin nyt kun on edetty korona-aika, niin nuorisolla on edelleen hirveän suuri tarve jonnekin kokoontua. Ja sitten kun ollaan vielä syrjäkylillä, niin pitää muistaa sekin fakta, että jollekin se mopo voi olla ainoa liikkumaväline, mitenkä päästä kylille tapaamaan niitä kavereita. Ja koska koronan vuoksi nyt nuorisotilatka ei ole hirveän hyvin pystynyt olemaan auki, niin meillä on ollut aika paljon rajoituksia, niin nuoret on ollut ehkä vähän hukassa siitä, että mitä on ok tehdä, missä on ok olla. Ja oikeasti siihen mopoiluun liittyy se, että se on äärimmäisen tärkeä ja rakas harrastus useille. Ja se voi olla ainut tapa, miten niitä kavereita ja ystäviä tämmöisessä tilanteessa pystyy näkemään ollenkaan. Ja toisaalta kyllä totta on myös se, että aika paljon meluhaitasta välillä kuulee, mutta
mopoidit, niin on erittäin tärkeää muistaa se, että mopolla kulkeminen on ok, kunhan se tapahtuu silloin, että muut kaupunkilaiset ei ole nukkumassa ja etenkään sellaisella alueella, missä sitten mopoilu on kielletty, että muistetaan ne semmoiset hyvät mopoilutavat ja koko etiketti. Ja viime aikoina onkin ollut hirveän mielenkiintoista seurata, että monet mopoporukat niin Kiteellä kuin Kesälahdella on saanut hirveästi kiitosta sivullisten ihmisten auttamisesta, että kaikille kyllä vähintäänkin 10 tai 11 pistettä siitä, että miten hyvää tapaista porukkaa meillä täällä on. Kiitos Esa-Pekka. Juuri tulleen tiedon mukaan mopoilua voivat harrastaa myös aikuiset. Iästä riippumatta lajin harrastajia kiinnostaneet tieto, että kaupungin nuorisotoimella on mopopaja, missä ajokkinsa saa laitettua ajokuntoon. Ja tulevana vuonna koronatilanteen niin salliessa onkin teillä luvassa myös mopomiitti. Sitä odotellessa. Kite-katsaus toivottaa kaikille rauhallista joulun aikaa ja riemukasta uutta vuotta. Tapaamisiin jälleen ensi vuonna.